Moi kaikki, täällä taas tänään Pike. Siis joo, mä oon aika uustupettaja, niin mä sanon nyt ennenkin tässä alussa mun nimen aina. Ja mun piti laittaa sen edellisen videon nimeksi esittelyvideo, mutta se oli eka kerta, kun mä laitoin YouTubeen videon. Mä kirjoitin sen väärään paikkaan sen esittelyvideo. Ja sitten sen nimeksi tuli vahingossa Dream bla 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 bla. Mutta siis sen nimi piti olla esittely, mutta se meni vähän pieleen. Ja seuraava asia, että mä unohdin sanoa viime videossa, että mä en pysty editoida näitä videoita siis. Ja tässä videossa ei muuta paitsi, että muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta, jos tykkäätte. Tää on tämmönen pikku unohdusten kertomisvideo. Ja moikka!